Moikka kaikille ja tervetuloa seuraamaan meidän pientä videoraporttia siitä, kuinka meidän talousviestinnän kurssin ryhmätyö on oikein sujunut. Eli mun nimi on Heli ja mun lisäksi meillä on täällä Iida, moi! Juuso, moi! Ja ryhmän 4. jäsen Ville. Joo, Ville on tällä hetkellä Italian auringon alla ja me muut tehdään täällä ryhmätyötä. No niin, Iida, kerrotko meille, miten tämä meidän projekti lähti oikein käyntiin? Joo, eli me aloitettiin silleen, että me valittiin joku yritys, joka oli meidän mielestä tosi mielenkiintoinen. Mutta sitten kun otettiin tähän yritykseen yhteyttä, niin saatiinkin sitten kuulla, että heillä ei varsinaisesti olekaan paljoakaan sitä ulkoista talousviestintää. Eli siinä tuli vähän ongelmia sitten aluksi. Joo, näistä ongelmista kuitenkin ollaan selvitty jotenkuten, eli me otettiin tähän tämmöinen uudenlainen näkökulma tähän meidän yrityksen tarkasteluun. Eli lähdetäänkin miettimään, että miten tätä yrityksen talousviestintää voisi sitten niin kuin kehittää ja miten sitä voisi olla enemmän tällä kyseisellä yrityksellä. Ja tällä tavalla lähestytään nyt tätä aihetta. Ryhmänä tämä meidän homma on toiminut oikein hyvin. Ollaan muutaman kertaa viikkoon nähty aina, mutta sitten tuli siinäkin pieniä ongelmia. Ville lähti Italiaan. Yritysjuttu lähti vähän heikompaan jamaa, mutta kyllä kaikesta selvitään. Joo, kyllä on selvitty hyvin.